Kiitos ja huomenta mun puolesta. Tämä mun esitys poikkeaa tämän päivän teemasta siten, että mä puhun ehkä enemmän niistä, jotka eivät pääse Suomeen ja kotoutumaan. Ja vähän siitä, miten perheen yhdistäminen vaikuttaa kotoutumiseen. Mä oon siis Väestöliitosta ja olen Väestöntutkimuslaitoksen johtaja. Joten meille väestötieteilijöille tosi luonteva lähtökohta on pohtia koko Suomen väestön tilannetta. Sehän näyttää tällaiselta. Väestö ikääntyy, syntyvyys laskee 6. vuotta peräkkäin. Sen vuoksi se vihreä käyrä, joka on niin sanottu luonnollinen väestökasvu, eli kuolleiden ja syntyneiden yhteen laskettu määrä, se menee alaspäin. Jos leikittäisi, että mitään maasta tai maahanmuutto ei ole, niin Suomen väestö vähitellen pienenee. Se, mikä on tässä tilanteessa vähän outoa, on se, että Suomessa ei käydä tällaista väestöpoliittista keskustelua. En tiedä, mikä on hallituksen tavoite. Onko se ongelma, että jos Suomen väestö pienenisi? Halutaanko me, että se säilyy samanlaisena vai pitäisikö sen esimerkiksi kasvata? Joka tapauksessa tällä hetkellä, jos oletetaan, että ei ainakaan toivota, että Suomen väestö pienenisi, niin tällä hetkellä se väestön kasvu koostuu maahanmuutosta. Se on taas maahanmuutto, on se oranssi käyrä. Siis jos meillä olisi maahanmuuttajia, niin olisimme jo tämän vuoden aikana ainakin vähän pienemmällä miinuksella. Nyt me tehtiin Väestöliitossa VNK-TEAS-selvityksen liittyen kansainvälistä suojelua nauttivien mahdollisuuksiin saada perheen jäsenensä tänne. Eli nyt tässä esityksessä, kun mä puhun tarkemmin, mä puhun nimenomaan pakolaisista ja heidän oikeuksista perheen yhdistämiseen. Kaikki tiedämme, että tämä on pieni osa koko maahanmuutosta. Suomeenhan tuli syksyllä 2015 poikkeuksellisen paljon pakolaisia, ja sitten seuraavana vuonna Sipilän hallitus tiukensi näiden mahdollisuuksia saada perheen jäsenensä tänne laittamalla toimeentuloedellytys. Ja tässä selvityksessä me katsottiin, minkälaisia syitä mahdollisesti laittaa lisää tiukennuksia ja edellytyksiä tähän perheen jäseneiden saamiseen Suomeen ja miten se vaikuttaisi eri asioihin. Tämä esitys on hyvin tavallaan tekninen ja siinä esitetään eri Euroopan maiden tilannetta ja käytössä olevia esityksiä. Siihen voi tutustua verkossa, jos haluatte. Jos mä sanon jotain, jos mä otan kantaa tässä, niin se on sit Väestöliiton ja mun omia näkemyksiä. Että siinä selvityksessä ollaan tavallaan hyvin, mitä mä sanoisin, teknokraattisia. Ja hyvä niin. Yksi tärkeä lähtökohta tässä, kun puhutaan perheenjäsenten vaikutuksesta kotoutumiseen, on tietenkin se, että onko maahanmuuttajalla tässä tapauksessa turvapaikan saaneella esimerkiksi jo olemassa olevia perheenjäseniä muualla, alaikäisiä lapsia ja puolisoita ennen kaikkea. Ja jos hän sitten saa tai ei saa näitä perheenjäseniä uuteen maahansa, vaikuttaako se hänen kotoutumiseen? Tässä ensimmäisessä tapauksessa terve järki ja koko perhepsykologinen tutkimus sanoo, että se vaikuttaa erittäin paljon eri lailla. Ajatelkaa nyt itse, että teillä on puolisota alaikäinen lapsi jossain paljon köyhemmässä tai sotakäyvän maassa ja ette saa sitä tänne. Kuitenkaan tästä ei ole tutkimustuloksia, koska tätä on hirveän vaikea tutkia eri syistä, johon mä en mene. Toinen asia on se, jos perhettä ei vielä ole. Niin silloin taas se, että esimerkiksi siitä on Ruotsista tehty hyvä tutkimus, jos maahanmuuttaja solmii avioliiton valtaväestöä edustavan ihmisen kanssa, niin se edesauttaa kotoutumista. Ja tässä tutkimuksessa taas
eriteltiin se, että missä määrin ne henkilöt, joilla jo menee hyvin, joilla on työpaikka ja resursseja, niin kuin ryhtyy seurustelemaan valtaväestöä edustamaan kanssa, eli tällainen valikoitumisefekti, ja missä määrin se avioliitto sinänsä edesauttaa kotoutumista, ja nämä, niin kuin huomattiin, että molemmat syyt on aika voimakkaita. Eli jos puhutaan kotoutumisesta, niin se voi olla hyvä asia, että solmitaan vaikka tällaisia kulttuurien välisiä liittoja. Mutta nyt tässä meidän selvityksessä ei puhuta siitä, ei puhuta sinkuista, jotka tulee Suomeen, vaan se on se, että sä oot tullut Suomeen, sä oot saanut pakolastatuksen ja saatko perheenjäsenesi tänne vai ei. Eli olla siinä ekassa, perhe on jo olemassa. Muistutan taas siitä, tässä on ne luvut turvapaikanhakijoiden määrästä. Niitä on Suomessa pitkään ollut muutamia tuhansia vuosittain. Poikkeusvuosi oli se 2015. Tällä hetkellä näyttää siltä, että yhtä monta ei tule jatkossakaan. Sen sijaan se määrä heistä, jotka saavat jäädä Suomeen, jolle myönnetään turvapaikka, on, kuten tiedämme, tai siis osuus on laskenut. Se on tällä hetkellä noin 40% tämän nykyisten poliittisten ohjeistusten ja viranomaisten tulkintojen mukaan. Oi, apua! Mitä mä nyt tein? No niin, sori, menet sä takaisin siihen. Joo, me oltiin siinä määrässä. Maahanmuutto syynä, perheside, perheen jäsenen tulo on ylipäänsä tärkeä maahanmuuton syy Suomessa. Tässä te näette sen koko maahanmuuton kannalta. Se punainen osio on kansainvälistä suojelua nauttivien pakolaisten kautta tulleet. Se on 16% siitä kokonaisuudesta. Tämä visualisointi näkyy sivustolla, jota me tehtiin tämän TEA-selvityksen yhteydessä. Näytän siitä pian enemmän. Nyt näistä lisäedellytyksistä, eli meidän tehtävä oli pohtia, että okei, tulee tietty määrä pakolaisia, se toimeentuloedellytys on tullut, onko syytä laittaa lisää edellytyksiä. Tämä toimeentuloedellytyshän nyt koskee, siinä on sellainen ikkuna, jos on saanut pakolastatuksen, voi 3 kuukauden aikana hakea, tai perheenjäsenet voivat hakea. Siihen liittyy paljon käytännön ongelmia ja esteitä, ja monet eivät ehdi sitä tehdä. Ja silloin sen jälkeen se toimeentuloedellytys astuu voimaan. Nyt voidaan mennä siihen meidän visualisointiin. Eli me katsottiin, että nyt olemassa olevilla rajauksilla, sitten me tiedetään suurin piirtein, mistä nämä pakolaiset on tullut Suomeen, ja me tiedetään suurin piirtein, paljonko ne ansaitsee tällä hetkellä, miten ne on työllistyneet, minkälaisiin työsuhteisiin ja minkälaisia tuloja niillä on. Ja sen perusteella me tehtiin tällainen visualisointi, jota nyt tehdään kaikki yhdessä. Katsotaan tällä hetkellä, kuka oletettavasti saa perheenjäsenensä Suomeen, siis nykyisillä edellytyksillä. Tässä voi valita, onko puoliso vai ei, montako lasta ja montako muita etuuksia, ei siis palkkatuloja, ihmisillä on. Halutaanko me, että tällä esimerkillä on puoliso vai ei? Joo, okei, laitetaan puoliso. Montako lasta? Sillä on 2. Okei, ja paljonko se saa tukia? Ei, lapsilisät lasketaan lasten mukaan automaattisesti, mutta paljonko muuta tukea se saa? 500? 600? Laitetaan 600 euroa, joku asumistuki. Te tiedätte paremmin kuin minä, paljonko ne oikeasti saa. Ja sitten menee alaspäin, niin silloin näkyy se raja, eli jos meillä olisi tällainen perhe nykyisillä tulovaatimuksilla 0,3% 15 henkilöä saisi perheenjäsenensä Suomeen tämän toimeentuloedellytyksen mukaan. Nosta ne tulot vaikka, ota puoliso pois ja nosta tulot 1000, et siis muut etuudet, anteeksi, etuudet. Joo, niin silloin olisi jo 1%. Tämä on siis nykytilanne, ja mä sanon jälleen, nämä on siis ne viralliset ohjenuoret. Sehän voi olla, että jossain tapauksessa viranomaiset päättää, että sun ei tarvitse ansaita niin paljon tai on enemmän etuuksia, mutta te näette tavallaan tällä hetkellä hyvin
harva tulee saamaan perheenjäsenensä Suomeen, jos me pidetään nämä toimeentuloedellytykset. Nyt voidaan mennä tuosta pois ja takaisin. Tämä linkki löytyy mun PowerPoint-esityksestä. Se oli hirveätä jotenkin tehdä tosi kaunis visualisointi aika hirvittävästä asiasta. Sitten me selvitettiin, miten muissa maissa on sovellettu mahdollisia lisäedellytyksiä tälle perheen yhdistämiselle. EU-direktiivin mukaan näitä lisäedellytyksiä voivat olla kotoutumisedellytys, asumisaika koskeva edellytys, asuntoedellytys, vähimmäisikää ja sairausvakuutusta. Näitä sovelletaan eri Euroopan maissa vähän eri lailla. Näistä se tärkein, joka vaikuttaa kotoutumiseen, on, yllätys, yllätys, kotoutumisedellytys. Ja se on myös ainut, mistä on niinku saatavissa jotenkin luotettava tutkimustietoa. Strick et alin muutama tutkimus tästä. Jos on kotoutumisedellytys, erityisesti jos se on, eli perhettä saa sitten, kun on läpäissyt jonkun testin liittyen maan tapoihin tai kieleen, niin se edesauttaa kotoutumista, jos se kurssi on laadukas, jos se on pakollinen ja näyttää siltä, että se erityisesti tukee sellaisia maahanmuuttajia, joilla on muuten heikot resurssit, eli huonommat lähtökohdat. Suomessa siihen liittyy nämä mainitsemani haasteet, että näiden kurssien tarjonnan pitäisi siis olla tosi kattava ja laadukas. Yhteenvetona tästä. Tällä hetkellä siinä selvityksessä todettiin, ja mä luulen, että se viranomaisten tulkinta oli samantyyppinen, ei ole juurikaan mitään syytä tiukentaa nykyisiä perheenyhdistämistä koskevia kriteereitä, koska tulijoita on niin vähän, että se olisi niin kuin byrokraattisestikin jo kallista. Sen sijaan mun oma yhteenveto tästä on, mä palaan siihen koko väestön tilanteeseen. Julkisuudessa ollaan hyvin huolestuneita siitä, että Suomessa syntyy vähemmän lapsia. Niitä on kuuden viime vuoden aikana syntynyt vuosittain noin 1000 vähemmän. Jos leikitään, että hallitus muuttaisi linjaa ja sanotaan, että kaikki ne, joilla on myönnetty turvapaikan status Suomessa, saa tänne alaikäiset lapsensa, vaikka 2 vuoden sisällä esimerkiksi, niin on vaikea arvioida, paljonko niitä tulisi, koska emme tiedä tarkkaan, mutta tällainen lonkka-arvio on, että se on suurin piirtein se sama määrä. Ne olisi nämä muutama 1000 lasta. Ja jos miettii kotoutumista, hyvinvointia, myös näiden muualla jo olemassa olevien pienten lasten hyvinvointia, kun vanhempi on toisessa maassa, niin, ja tämä on siis nyt minun mielipiteeni, niin voisi ihan väestöllisistäkin syistä, puhumattakaan humanitaarisista syistä, ajatella jotain sellaista ratkaisua. Kiitos. Hyvä, paljon kiitoksia myös Annalle. Ja nyt meillä olisi tässä 5 minuuttia aikaa kysymyksille sekä Annan että Natalian esitystä koskien. Ja Natalia voi myös sieltä tulla vielä tänne eteen. Kiitos. Tapiolla on kysymys. Joo, eli vielä siitäkin muistuttaisin, että jo ennen näitä nykyisiä kiristyksiä siinä perheenyhdistämisessä tapahtui muutoksia, että ihan ennen vanhaan oli se käytäntö, että kaikki pakolaiset sai perheensä ja maksettiin matkakustannukset ja se Suomessa oleva puoliso saattoi hakea sitä perheenyhdistämistä ja silloin kaikki sujuu paljon paremmin ja ihmiset voi paremmin. Ja vielä yksi puoli, mikä tähän liittyy, on se, että mitä, tai ongelma ja kustannuskin ehkä se, että kun ne ihmiset, jotka sitten ei saa sitä puolisoa tai perhettä ja lapsia tänne koskaan, että mitä heille tapahtuu, että kuinka he voi ja kuinka paljon he aiheuttaa kaikenlaista kustannusta sillä, kun he sairastuu ja romahtaa ja, tai radikalisoituu tai mitä vaan heille voi tapahtua, että se on tämmöinen
aikamoinen riskitekijä myöskin niin kuin suomalaiselle yhteiskunnalle ja kustannustekijä ja monenlainen ongelma. Kyllä, hyvä, kiitoksia. Oliko se joku lisää kysyttävää tai kommentoitavaa? Mä voisin siihen vaan, anteeksi, ole hyvä. Lisätä, että olen samaa mieltä, ja sitten kun puhutaan siitä, että pitäisi niinku tukea tavallaan tällaista laillista maahanmuuttoa ja tarkastettua ja turvallista, niin tämähän on just sellaista, että ne henkilöt, jotka on saanut sen turvapaikan, ne on käynyt niinku mielettömän seulan läpi. Ja sitten jos saisi niiden vaimot ja alaikäiset lapset, niin se myös niinku näin tavallaan tämän, puhumattakaan tästä inhimillisestä kärsimyksestä. Hyvä. Husulla ja Turi. Pieni puheenvuorokin tuossa, mutta ajattelin, että tämän asian voisi vielä ehkä jopa konkretisoida sillä, että keskiverto suomalaisella palkalla miinus verot, niin ei saisi puolisoa ja kahta lasta, eli jos teillä on, niin kuin mulla, kaksi lasta ja puoliso, niin he ovat kylläkin täällä, mutta ei tosiaan sellaista määrää sitten näillä uusilla edellytyksillä saisi. Ja sitten toinen, mikä oikeasti niin kuin konkreettisesti merkittävästi heikentää sitä ylipäätään mahdollisuuksia saada se perhe tänne, on se, että sen perheen pitää sieltä käsin käydä hakemassa, jättämässä hakemuksensa Suomen edustustossa, joka ei suinkaan välttämättä ole siellä Afganistanin maaseudulla, vaan sitten ehkä niin kuin lähin jossain naapurimaassa. Ja sitten toinen ongelma on tietysti se, että jos ei sitä perhettä laillisesti tänne saa, niin kyllä se helposti sitten lähdetään sille tielle, että yritetään laittomasti tuoda. Hyvä. Kiitoksia. Haluatko kommentoida, Anna, vielä? Ei. Loistavaa. Paljon kiitoksia. Jatkamme eteenpäin.